Eivo. Mikko, kerropas lyhyesti näitä lukuja, ajoaikaa ja muita teknisiä. Mitalisti, MM-mitalisti Antti Steval hyppää sieltä kaukaa sinne ilmestyy. Ennakkosuosikkina tähän kilpailuun on kyseessä Suomen Cupin 3. osakilpailu. Ja tässä kaapelikeloilla hyvät naiset ja herrat taiteilee viime vuoden Suomen-mestari Antti Sukkarainen. Tällä hetkellä Suomen Cupissa 2. Ja viikon päästä aamupäivän välittävät voimassa ja irtopäivän välittävät. Niille sitten pyöräilijät voittaa selvitä sinne perille. Sitten meillä on Maija Turunen, rynkkäpyy-aktiivi Hämeestä, ja sä oot ollut kerran mukana ja oot muutenkin aktiivisesti järjestämässä tätä lähtöjuhlaa, mikä on ensi torstaina, tulevana torstaina, ja kai kolmonen läpi. Pitää väliin mennä. Tämä jakso on jaettu 6 sektoriin, ja aina kun yhden sektorin niin silloin siitä saa tietyn pistemäärän. Maksimissaan voi saada 6 pistettä. Jokaisella sektorimäärä saa pisteet. Tosiaan kuka on eniten näitä pisteitä kerännyt, ei Aika. Siis se ekran tulee kans käyttöön.